Tervehdys. Minun nimi on Suraka Hannu ja on tuolta Kaavilta. Ja minäpä kerron teille, että mitä Jeesus on minun elämässä tehnyt ja mitä merkitsee tänä päivänä. Ja minä aloitan siltä omasta lapsuudesta. Minun koti oli niin kuin vanhemmat semmoisia, millä ei hengelliset asiat ei ollut millään tavalla esillä. Ja oli alkoholi ja paljon käytettiin kotona. Ja siitä johtui sitten, että isä menehtyi jo reilu neljäkymppisenä, että semmoiseen vei alkoholia ja sitten, ja vielä taustasta sen verran, että minun nuorempi veli meni tässä vuosia sitten nyt henkirikoksen uhrina. Että tiedän tämän niin puolen elämästä, mihinkä se voipi johtaa. Tämä, mutta sitten minulle kävi sillä tavalla, että minä sitten rupesin seurustelemaan ja semmoisen henkilön kanssa, joka oli uskovasta perheestä. Ja sitä kautta ne minun appiukon rukoukset ja hänen perhekuntansa rukoukset kuultiin, kun rukoilivat 30 vuotta. Ja sitten Jumala vastasi niihin rukouksiin. Että meillä on kuuleva Jumala tänäkin päivänä, mikä vastaa meidän rukouksiin, kun rukoillaan ja eikä luovuteta. Ne rukousmaljat täyttyvät ajallaan. Ja siitä sitten, kun tulin siihen herätyksen tilaan, 2000 vuonna sain elämäni antaa Jeesukselle, mutta siitä aikaisemmasta elämästä sen verran, että Jumala veti puoleensa ja niitä oli kaikenlaisia konstia, suunnitelmia. Ja minäkin sitten tilasin jonkin postin välityksellä jonkin kirjekurssin ja sitä kävin. Se oli jonkun uskovaisten kurssia semmoisia. Sitä kävin ja sitten sain tavallaan niin kuin appiukollekin esitellä sitä, että minä tämmöistä olen käynyt läpi. Mutta ei se anna elämään mitään syvyyttä, jos me harrastellaan ja käydään vaikka kirkossa ja rukkoushuoneella ja hengellisissä asioista ollaan kiinnostuneita. Mutta se sitten vasta on oikea elämä tullut, kun ottaa sen Jeesuksen vastaan. Saapi Jeesukselta synnit anteeksi ja tullut niin kuin sydämeen asumaan. Ja se minun vaimon kanssa suottiin silloin toukokuussa, tai 2000 vuonna elämä antoi Jeesukselle samassa rukousillassa. Ja sitten monet kertoo, että siinä tapahtuu ihmeitä, monenlaisia kokemuksia, mutta minä en kokeena siinä, kun hirmu arkkuus oli ja pelko vain siinä, että mitä tässä nyt tapahtuu, että ei minusta ole näihin pyhien joukkoon, että minä olen tämmöinen, että en minä kelepoo niin kuin tähän. Mutta kaikki ihmiset kelepoo Jeesukselle, kun kaikki on syntiä tehneet ja Jumalan kirkkautta vaille, että kaikki kelevattaa Jeesukselle. Mutta se kaikista tärkeä, mikä siinä tapahtui sitten, minä seuraavana aamuna huomasin, että minun sydämeen oli tullut lepo ja rauha. Ja se rauha on semmoinen, mitä ei voi kertoa sanoin tässä kellekään, minkälainen se on. Että se täytyy jokaisen ihmisen kokke se lepo ja rauha, minkä Jeesus antaa. Ja sen saapi vain kokkea silloin, kun antaa elämänsä Jeesukselle. Luovuttaa, että tässä minä olen tämmöisenä syntisäkkinä ja sinä, Jeesus, tulee minun elämäni Herraksi. Ja Jeesuksen veri puhistaa kaikista synnistä ja suohan niin kuin uutena luomuksena lähtee eteenpäin. Ja sitten siinä tapahtui vielä silleen, kun minulla oli ollut on vuosia kovaa migreeniä. Aina kun töistä tulin, minä tuolla rakennuspeltisepän hommia tien ja katolla kiippelin. Niin mulle aina hirmu kovaa migreeni tuli. Se oli ihan viikoittain sitä, että oksentoa piti välillä ja semmoisia hirmu kovaa pääntäytiä. Sitten minä vaimolle kerroin muutaman viikon päästä, kun oltiin uskoon tultu, että minulta ne on loppuna nämä päänsäryt kokonaan. Eli minä sain siinä, Jumala kosketti minua parantavalla armolla, että sain parantua sitä migreenistä. Ja Jumala on auttanut sen niin jälkeen monissa asioissa, että kun vaan luotetaan siihen, että mitä se Jeesus tekee. Se voi tehdä hirmu ihmeitä ja suuria ihmeitä niin kuin sinun elämässä. Ja kuka katselee tätä videoa, niin
teen ratkaisu nyt elää, jätä sitä huomiseen, kun me huomisesta ei tiedetä kukka, että onko sitä olemassa. Ja eilinen päivä on kanssa turha päivä, että niitä ei kannata muistella niitä vanhoja asioita, mitä on tehnyt, kun Jeesus luopi vain uutta. Ja kun elämä annetaan Jeesukselle, niin matka jatkuu Jeesuksen seurassa. Ja se on, kun meillä on sitten määpärä tiedossa, että taivaaseen mennään, niin meillä ongelmia on silti, mutta ne ongelmat on paljon parempi ja helpompi voitto, kun Jeesus on meidän rinnalla tuossa ja viepi meitä eteenpäin ja suohan kulkee Jeesuksen kanssa. Ja sillä tavalla mennä eteenpäin, että sitä myö haetaan sitä onnea monesta asioista, mutta sitä ei saada tuosta maailmasta. Se antaa vaan sitä hetken hurmoa, mutta se ei ole ihan kaikki sitä, niin kuin minkä Jeesus antaa. Ja kannattaa elämä antaa Jeesukselle ja sitä voipi kokeilla ja sitten voipi todistaa Jeesuksesta, kun on kokeilu, että mitä ihmeitä se sopii aikaan. Jeesuksen siunaamaa loppuelämää teille kaikille. Hehehehe